Moikka moro! Eli mä kuvaan itteni nyt tällä lailla vaihteeksi. Tällä lailla. Elikkä mä en... Tai siis tää ei näy nyt. Nyt ehkä näkyy. Nyt näkyy. Eli me mennään nyt kattoo mun koiraa. Älkää välittäkö taustaäänistä. Saadaan vähän taustamusisointia. Mura! Tuolla on mun koira. Tai meidän koira. Siinä. Mura! Siinä on se keppi. Mura! Tuolta näyttää. Se on saksanpaimen koira. Ja ajattelin näyttää tässä vähän meidän pihaa. Tämä on siis isän luota. Hummeri. Naapurit varmaan tietää siellä ruudun takana. Ne siis asuu. Mä voin käydä näyttämässä teille sitten. Täältä näyttää seisonnossa koira. Sitten en yhtään tiedä mikä ton merkki oli. Mutta tommonen kuitenkin. Sitten saappi. Naapurit varmaan tietää kaikki meidän autot ja kaikki. Mä en edes tiedä, että tietääks ne, että meillä on toi asuntoauto vielä. Eli meidän mummo ja vaarin asuntovaunu. Sitten, tai täältä näyttää, tuolla on vielä tommonen valkoinen tila-auto tai tommonen. Sitten täältä näyttää tää keinu leikkivakki. Sitten tuolta näyttää, tässä on toi kuivaaja. Sitten linja-auto. Honda. Mä en tiedä näkyykö se, näkyy varmaan. Honda. Sitten asuntoauto. Mä voin yrittää, jos se näkyy sisältä. En tiedä yhtään näkyykö. Tuossa sit pitkää heinää. Tuolla on ollut lehmiä. Tuollakin on auto. Mersu. Tuollakin on joku auto. En näe nyt sen merkkiä. Sitten rukki. Rukki. Roskapönttö. Skootteri. Sitten me ammuttiin. Tossa on mun jälki. Mä ammuin tohon 2 kertaa. Ja sit muistaaks. Joo. Tonne. Sitten saappi. Tuolla on se. Sitten meillä on. Näytän vielä toisiakin autoja. Täältä näyttää, tuolla on verstas. Sitten renkaita. Sitten täältä näyttää tämä meidän auto. Sitten mennään tänne. Koirien häkkiä. Koiran häkki. Sitten on tuolla on auto. Joku tila-auto. Mä en tiedä näkyykö se. Sitten tällainen maasturi. Mä en tiedä onko se maasturi. Sitten tämmönen säiliö. Tai ne on. Onks nää jotain polttoainesäiliö? Varmaankin. Kansi sekata Ilajuhin kanava. Ja Motojuh. Ja sitten Juhana vlogaa ja Ilari vlogaa. Oliko se Ilari vlogaa? Varmaankin. Sitten. Lähdetään kuvaamaan mistä me niinku tullaan. Siis niinku No, kuitenkin. Ja näytän sen naapurin. Ja tältä näyttää mitä. Lähdetään.
Tältä näyttää. Toivottavasti en kaadu. Okei. Tuolla traktori ja niittokone. Tältä näyttää. Sitten. Tuolla on kans meidän yksi auto. Se on punainen. Semmonen. Täältä näyttää meidän tie. Tuosta kääntyy meidän naapuriin. Mä en tiedä saattaako tälle videolle tulla. Täältä näyttää. Näin. Täältä näyttää minun. Tuolla meni rekka. Menikää. Sitten tuolla naapurin talo. Siellä. Täältä näyttää. Täältä. Täällä on vissinkin niiden mummola meidän naapuritten. Tossa asuu kans meidän yksi naapuri. Tie näyttää tältä ja minä olen tuolla. Heippa! Kaukokiito pääsi videolle. Ouch. Okei. Elikkä täältä näyttää. Tuolta kun mennään, niin tulee meidän postilaatikko. Ja täältä näyttää Pihlajatie. Ja sit lähdetään. Mä ajan siis ilman kenkiä, koska ei jaksanut laittaa kenkiä. Ja varon läpsiä. Näin. Tuolla näyttää täältä. Tällä lailla. Siellähän se onkin se meidän yksi naapuri, ei kun kaksi. Täältä näyttää näin. Tuolta. Noin. Ja sit mennään taas kotiin. Isän luokse. Tällaista tänään. Mutta eipä siitä sen enempää. Heippa!